rupit tänä vuonna tätä pyörää ajava. Ja tässä sitten kaasun ja jarrun käyttöä. Eli vihreällä näkyy kaasun aukaiseminen ja minkä verran sitä avataan, ja sitten punaisella jarru. Eli Stoner käytti huomattavasti voimakkaammin ainakin äskeisessä kaarteessa jarrua, mitä Rossi. Ja samoin vähän Rossin kaasu hapui ainakin tämän mittarin puolesta, mutta todennäköisesti se kyllä todellisuudessa sen aivan pohjassa tuossa suoralla pitää. Niin, syytä ainakin olisi pitää ranne tiukkana, koska Stoner aina pakenee tämän pitkän pääsuoran aikana. Ja tuossa äskeisessä kaarteessa, niin, ja samoin tässä.